peruna ja paprika. Olipa kerran peruna ja paprika. Ne olivat parhaita ystäviä. He kävivät nukkumaan ja yhtäkkiä paprika ostettiin. He lähettelivät viestejä kännyköillä. Eräänä päivänä paprika ei vastaa. Peruna arvaa, että paprika on syöty. Tän tän tää. Yhtäkkiä kaupan eteen kaasi auto, josta viskattiin uusi peruna. Perunasta ja uudesta perunasta tuli parhaat kaverit.